Terve! Oho. Joo. Tänään pelaillaan Growtopiaa. Mä tein siis Dirto Angel Wings ykkösen tossa 2-3 päivää sitten. Onks täällä? Joo. Mä en oo kovin. Mut nyt... Oho. Missä täällä angelit? Kaikkea siistiä. Mut joo! Lähdetääs. Mulla nyt ei siis oo mikään hyvä ääni tässä. Et sen voi myöntää. Et kannattaa pitää aika kovalla ääniltä. Mut hyvä näkö pitäis ainakin olla. Voidaan näin. Ui. Joo, noissa saa punaisen kemi. Tähän. Niin no. Sain sen kemi. Aha. Koska kuuluu. Joo, mitä tutkimaan. Onko siellä, että näistä olisi käyty vähän hakkailemaan? Mut joo! Vois laittaa ääni vähän hiljemmalle. Jaha. No tehdään sitten näin. Oho, siellä näkyy mun kuvaa ja muuta. Niin. No BC full ei kiinnosta. Hui! Ois mitä täällä nyt? Mulla oot ihan hyvin näitä rakennusta rikki. En mä edes saanut 100 läpi. Joo. Mä sain melkein kaikki ihan. No 300. No onhan tässä farmattavaa. Et GG. Joo hei. Tässä. Minä muodollasin. Ja koitetaan nyt saada kemiä. Niin, mä uskoisin saadaan. Oho. Voiko sä käyttää Discordia? Oho, tästä. Aha, no mulla oli 17 seediä. GG. En tiedä. Näistä tulee kemejä kyllä varmaan 2. Ehkä ei niin paljon. Äänet voi siis kuulua aika huonosti.
Mä voisin mitä mä... Tai no voisin, mut en nyt, koska mä... Joo! Niin, et mä en voi sille oikein mitään, koska mulla on huono... Mä latasin jonkun ohjelman vielä, voi tehdä koko kuvan. Mut... Joo. No sori siinä video alus. Mä en nyt vielä tiedä, mut jos siinä näkyy sellainen, että mä meen Groveen. Ei ku silleen, että... Tässä pitäisi olla pakko. Ei! Done. Musta tuntuu, että... Ai niin, mulla on vielä nääkin. No. Tässä on tämmönen harma-alue. Tässä voi farma. Jas. Aha, noista saada punaisen kengän. Mistäkin se on? No, katsotaan. Siitä tulee. Mä voisin tehdä vaikka unboxi-videon tosta mun uudesta hiirestä. Jos te haluatte. Mä oon vähän... Tuolla läppäidea. Oho! Voiks niinkö... No dirtistä ei nyt oikein mitään saa. Jos pitää tehdä näin. Oi, yes. Musta on kyllä rare siitä. Joo. Dark chocolate. It's dark. Yep. Dude. Nyt tossa nyt ihan ei rare. Miten rare Clothes-päkeissä on noin lasi? Ihan tyhjä. Voi saada teille. Joo, Farflock. Aha, tää sama. Osteroidsit. Marple! Mikä on kartta? Mä en tiedä kuulta. Okei, toi näytä kovin arvokas. Mä luulin, että mä saan onks toi... Aha, tää on maakuinti. Markkuetle. Nonni. 20. Aha. Mä kiinnostaa toi takka eniten. Jumble. Siihen toi. Miten alla patteri? Siihen noin. Yksi tämmönen blokki. Yksi tämmönen blokki. Ja sitten naus. Ei siihen. Mitä voiks Copper-puffingeen niinkö... Et joo. Ihan hauska. Mut niin, no ehkä tätä varten, et sä voit vaan pistää tohon tollasen. Joku tuolta saattaa siis puhua ääni. No tää kuuluu sen verran hiljaiselle. En mä tiedä. No noi jadet. Noi ihme.
No, ne on jade. Noin mua kiinnostaa hirveästi. Joo, näissä on ihan hirveetä. Huina on hienoa. No hienoa, katsotaan. Eikä noista ei ollut vihreän käden silleen ihan oikeesti. Come on. Oho. Oho. Viteestäkin voi saada aika. No niin, otetaan nyt vaan nää genitsi. Tän on tää video vaan periaatteessa formaalista. Sori minua. Joo. Onks tää Markway? Yksi day. What? Nää ei ole palmuja, nää on ananaksia. Joo. Kuinkas paljon tää kuuluu? Mä en edes tiedä. Joo. Mut tän kerraksi taisi olla tässä. Tykätkää ja kommentoikaa ja kommentoikaa, en viiti sanoa sitä loppuun. Se on idioottomasta. En tiedä. Sitten kuitenkin joku pro tulee sanoa, vitsi ei se oo idioottomasta. Ei se oo idioottomaista, mut mä en tykkää sanoista. Okei. Mut joo. Moi moi moi.